Yksi kaksi. No niin, tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen tänään. Tampereen Pyrintö vastaan KTP Basket. Pyrintö parempi luvuin 91-61. KTP:stä Mikael Aalto, minkälaiset mietteet pelistä? No ei oikein minkäänlaista. Valmentaja sanoi aika hyvin puolijalla, miten se, missä se ongelma oli, että Pyrintö rikko 3 viivan koko ajan, että ne pääsi ajamaan. Oltiin yksi vastaan yksi puolustamisessa koko ajan jäljessä. Ja sieltä on sitten paha, kun jokainen puolustaja on yhden askeleen jäljessä, niin vapaita heittoa syntyy ja Pyrintö laittanut vielä tänään niin hyvä porssa sisään, että ei auta. Niin, tuntuu, että oikeastaan missään vaiheessa teidän peli ei lähtenyt varmaan sillä tavalla käyntiin, mitä itse ehkä odotitte. No joo, pukukopista koitettiin tulla takaisin askel askeleelta, niin kuin Reiska sanoi, että ei onnistuttu ihan hetkittäin. Että ei meidän hyvät hetket, niin niitä ei montaa ollut eikä ne kauaa kestänyt. Että, niin tänään. Mitäs omasta pelistä mieltä? No, olisi voinut pelaa enemmänkin, että siellä tuli tänään nyt sitten virheitä niitä sun näitä, että ne pitää saada pois. Ja muuten niin omaa tonttia koittaa täyttää parhaansa mukaan, että tänään tollasilla numeroilla. Kiitoksia, kysyttävää. Pyrinnöstä Pete Heinonen tänään toisella ensimmäistä kertaa parketilla korisliigassa tällä kaudella, niin mitkä fiilikset? No ihan hyvät fiilikset, oli kiva päästä nyt taas takaisin tähän porukkaan ja niin mukaan tähän rytmiin, että pikkuhiljaa tästä varmaan eteenpäin. Niin, miltä toi peli sitten kokonaisuudessaan sun silmin näytti? No mielestäni aika hyvää tekemistä, että jos saadaan pidettyä Kotka 61 pinnassa, niin silloin puolustus onnistunut ja mielestäni meillä oli kaksi syöttöä, niin se kertoo siitä, että pallo liikkui ja kaikki teki niin kuin yhdessä hommia. Että aika kivalta näyttikin. No omasta pelistä vielä, niin ensimmäiset 12 minuuttia tänään plakkariin, niin mitkä odotukset jatkoon omalta kohdalta? No varmaan aika samanlaista, että tämmöinen vähän niin kuin puolustuspään kaveri enemmän ja sillain niin kuin jos paikka tulee, niin sit nykäsen, mutta ehkä enemmän tämmöinen niin kuin työmyyrä henkinen rooli tulossa. No sitten kokonaisuudessaan, mitkä oli tänään Pyrinnön aseet? No kyllä meillä oli niin kuin aseet oli vähän joka paikassa, että meillä oli tosi hyvä niin kuin, ei ollut oikeastaan heikkouksia hirveästi, että juostiin nopealta hyvin ja just jaettiin palloa ja ei tässä nyt voi sanoa kauheasti, että mielestäni tosi hyvä peli. Kiitoksia, kysyttävää. Jos se, niin päästään Pete vielä suikkuun. Rei Ailus, miten summaisit ottelua? No emme lähde mitenkään summaamaan. Lopputulos kertoo sen, mikä se meidän tasoero tällä hetkellä on ja sillä siis. Niin tänään esimerkiksi Pyrintö onnistui tuon Hortonin puolustuksessa erinomaisesti. Mitä sanoisit Hortonin pelaamista tänään? No varmasti Tampere oli suuri syy myös, mutta myös itse miehessä oli suuri vika myöskin. Et ammattipelaajani tilasto näyttää 0 kautta kaikkea ja miinus 19 kun hän loppupeleissä, mutta miinus 17 oli puoliajalla, niin hyvä, että pysy pystyssä välillä. Kiitoksia ja mulla on oikeastaan sitten enempää kysyttävää, että onko kysyttävää. Kiitoksia Rei. Ja Coach Toiviainen, ennen ottelua juuri ne asiat, mikä kiinnitti huomioon, niin Horton ja Simsi, niin ilmeisesti niissä tänään sitten Pyrintö onnistui hyvin. No, onnistuttiin Simsin kanssa siinä, että hän ei joka kerta saanut ilmaiseksi palloa, että hän joutui tekemään kyllä hirveän määrän töitä siitä pisteittensä eteen, haki muutamia omia hyökkäysripareita ja niitä oli muutama liikaa, mutta ja Hortonin kanssa niin muutama vapaa heitto ohi ja sitten kuitenkin päästiin niinku pelaamaan häntä ennen kuin hän sai palloa, joka oli iso asia myöskin. Niin kyllä
me onnistuttiin tänään monessa asiassa. Mitkä oli ne asiat sitten, mitkä sä oot erityisen tyytyväinen tänään? 22 syöttöä, vaikka kolmannen jakson on myös voitu saada aika monta lisääkin, mutta syöteltiin palloa seinää. Yleisesti meidän kollektiivisuuteen, mistä mä puhuin ennen peliä myöskin, että me tehtiin tänään paljon joukkueina, että ei oltu yksin yrittäjiä eikä haluttu olla, että minä voitan tämän matsin, niin siitä on koko viikko puhuttu, sitä on koko viikko treenattu. Hienoa, että se nyt jollain lailla kuitenkin näkyy. Tänään Green Lehto onnistui erinomaisesti takakentällä yhdessä, niin lienet siihen aika tyytyväinen. No joo, Greenin kohdalla varmaan pitää, hänen vanhempansa tuli tänään tänne, niin varmaan pitää koko kausi heidät täällä, että hän pelaa noinkin hyvin. Me on harjoiteltu nyt sitä, että Andy ja Jay on samaan aikaan kentällä, että he ei aina pelaa toisiaan vastaan ja se vaatii opettelua Andyltä, että on joku toinenkin, joka voi sitä palloa tuoda ja kutsua peliä ja se vaatii Jayltä sitä, että hän ottaa myös sen roolin, että pikkuhiljaa. Sitten edessä tiukka viikko niin kuin kaikilla korisliigajoukkueilla, niin mitkä on asiat, joihin nyt seuraavissa harjoituksissa ja kohti seuraavaa ottelua, niin tullaan valmistautumaan tässä ottelusta mukaan? No, varmasti videopalautteessa maanantaina katsotaan sitä, mitä me tehtiin yhdessä. Ja meillä on Seagulls Vilpas ennakolta sarjan kovimpia jengejä vastassa, niin tietenkin katsotaan heidän pelaamista ja mitä sieltä löytyy, mutta yritetään jatkaa tätä oman viisikkopelin kehittämistä kuitenkin, ettei liikaa painoteta sitä, että mitä se vastustaja tekee. Kiitoksia. Tänäänkin pyrintö aika laajalla rintamalla tuli otteluun, niin on jatkossa odottavissa samanlaista pelaamista? No, mä sanoin eilen scoutin päätteeksi, että mulle on ihan sama, ketkä pelaa ja paljon ne pelaa, mutta ne pelaa, jotka pelaa joukkueelle. Niin jos meiltä löytyy 10 jätkää siihen, niin sitten kyllä meillä kaikki 10 tulee pelaa. Kiitoksia. Kysyttävää. Jos ei, niin kiitoksia herrat valmentajat ja hyvää jatkoa.